Ja sitten Heikki Taneli korkeushyppy paikalla. Taneli, jolla ratkaiseva kolmas yritys, hän jätti kaksi hyppyä tähän korkeuteen ja 2.27 ja Turun Urheiluliiton mies menee yli. On parantanut 5 sentillä omaa ennätystään tässä kilpailussa, eli 2.22 ja nyt 2.27 menee ja menee kaiken lisäksi vielä upeasti yli. Joten tässä meillä on kaksi kilpailijaa nyt, jotka ovat ylittäneet tämän B-rajan 2.27.